Kiira, Kipa Tiivola, on elämän virtaa täynnä oleva hyvinvointialan yrittäjä ja monilahjakkuus. Kipan suurin intohimo on liike, jolle hän on omistanut koko elämänsä. Kipa treenaa aktiivisesti sekä monipuolisesti ja haluaa jakaa liikunnan intohimoaan myös muille. Hän on tehnyt intohimostaan ammatin ja elämäntavan, eli hän saa elää unelmaansa joka päivä. Tämä dokumentti valottaa hetkellisesti, kuka on Kipa. Tervetuloa mukaan! Saanko mä tehdä klaffin? Jes, jakso 1. Terveisiä Helsinki City Running Daysta. Tänään vietetään kansallista juoksupäivää ja mulle siunaantui mahdollisuus käydä juoksemassa 5 kilometriä ja niin mä sitten kuulkaa käytin ajan hyödyksi ja täällä on mulla kisavermeet päällä ja mitallikaulassa. Mä oon Kiira Tiivola, 40-vuotias yrittäjä Helsingin Töölöstä. Ja mä oon opiskellut kauppatieteiden maisteriksi. Mun pääaine oli yrityksen hallinto ja sivuaine oli markkinointi. Ja mä pitkään ajattelin itse asiassa kouluaikoina, että joo, musta tulee henkilöstöresurssien johtaja. Ja mä muistan, mä olin koulussa, mä istuin takarivissä yrittäjyyden luennolla ja jalat pöydällä ja nojasin taakse ja mietin, että tää homma ei koske mua, että musta ei tule koskaan yrittäjää. Ja toisin kävi. Vuonna 2010 mä rupesin yrittäjäksi. Mä väsyin työelämässä muutaman vuoden sisällä, kun mä olin niin sanotusti oikeissa töissä. Ja sit mä päätin lähteä yrittäjäksi ja se oikeastaan liittyy myös siihen, että kuka mä oon, niin mä oon tämmönen elämän myönteinen ihmisyyden tutkija. Ja tämmöisen massiivisen itsetutkiskelun kautta löysin oman polkuni ja oman itseni. Ja tähän päivään ollaan tultu, että nyt on 14 vuosi yrittäjänä ja liikunta-alalla toimin. Mä oon ryhmäliikuntaohjaaja ja kouluttaja, luennoitsija. Mä teen myös sisällön tuotantoa, mä teen aika paljon kaikenlaista, että se on aina välillä vähän vaikea eritellä, että mitä kaikkea mä teen. Mutta ylipäätänsä niin toimin ihmisten parissa ja koulutus- ja liikuttamishommia. Elämään ja mun ympärille mä haluan tuoda iloa ja energiaa. Mä haluan luoda ymmärrystä ihmisyyttä kohtaan ja mulle on hirveän tärkeää, että jos mä voin innostaa jotain ihmistä kiinnostumaan omasta hyvinvoinnistaan, omasta ihmisyydestään, niin silloin mä koen, että my job is done. Eli mulla on semmoinen sisälähtöinen halu ja intohimo saada ihmiset suuntaamaan heidän huomioon omaan itseensä, jotta he voi löytää itselleen sen merkityksellisen polun. Koska mä itse koen, että jos on hukassa ja sä et tunne ittees, niin silloin ihminen ei tee oman hyvinvoinnin kannalta suotuisia valintoja. Ja tiedän sen takia, että mä oon itse ollut hukassa ja mä oon mennyt ikään kuin semmoista polkua, mikä ei ollut mun omaani. Mä menin semmoista polkua, mitä mä kuvittelin, että yhteiskunta odottaa mun tekevän. Ja siitä on lähtenyt sitten tämä ajatus, että mä toivoisin, että yhdenkään ihmisen ei tarvitsisi olla tuuliajolla itsensä kanssa, vaan kun tuntee itsensä, niin ei koskaan eksy eikä koskaan ole yksin. Mun nimi on siis Laineen Tiia ja mä työskentelen Kipa Tiivolalle managerina. Ja me ollaan tutustuttu itse asiassa siten, että mä oon tehnyt tapahtumatuotantoa jonkun verran ja mä puukkasin Kipan puhujaksi yhteen mun tapahtumaan vuonna 2019. Me tarvittiin joku, joka on iloinen, energinen, kepeä, kuitenkin asiantunteva, syväluotaavakin jopa ja oivalluttava, pitämään puheenvuoro laajalle yleisölle Arman Alitsarin jälkeen. Ja Meitsi sitten sanoi, että mulla olisi yksi tyyppi, ketä mä olen seuraillut tässä tovin, joka voisi olla sopiva tähän tehtävään. Mä kattelin siinä sitten merelle siinä juoksun lomassa ja totesin, että nyt jos olisi kiitollisuuden hetki, niin tämä olisi vahvasti yksi sellainen, koska mä oon ihan hirveän kiitollinen, että mä saan tehdä tätä. Mä oon noin 4 vuotta sitten, se oli pikkasen ennen koronaa, mä asetin itselleni tavoitteita töiden suhteen. Ja yksi mun tavoite oli, että mä haluaisin tehdä mun duunia yli rajojen. Mä vaihdan vapaalle hyvin simppelein keinoin. Olisi tehnyt mieli sanoa, että mä laitan verkkarit päälle, mutta noin 90% mun ajasta mä oon verkkareissa tai jumppatrikoissa. Mutta mä vaihdan vapaalle silleen, että mä menen koiran kanssa luontoon. Mulla on nyt 7-vuotias Ranskan bulldog-bossi, on justiinsa täyttänyt 7 vuotta ja hän on ihana semmoinen elämän nälkäinen seikkailija luonne ja me paljon liikutaan luonnossa bossen kanssa. Mutta sitten toisaalta niin kuin yksi tämmöinen muoto, millä mä vaihdan vapaalle, on olla ihan vaan itsekseni. Mä oon oppinut sen elämässä, että
ihminen tarvitsee erityisesti, jos olet tämmöinen introvertti niin kuin minä, niin aikaa itsensä kanssa. Vapaalle vaihtaminen voi olla ihan vaan, että laitan kännykän kiinni ja on sohvan nurkassa tai sitten mä lähden kävelylle luontoon. Mä oon monesti sanonut, että Kipa on sellainen ihminen, joka on vuosien varrella opettanut kaikista ihmisistä kaikkeista eniten mulle, mitä olen koskaan ihmisyydestä ja työntekemisestä ja arvopohjaisesta elämästä oppinut. Elikkä, no ainakin siis sitä. Maailmanvalloitus maanantai. Tässä on paljon yhdessä sanassa asiaa. Maailmanvalloitus maanantai, yksi miksi se on lähtenyt, niin kuin on se, että aika pitkään mä kuuntelin työssä käyvien ihmisten puheita siitä, että kuinka maanantai on siis viikon paskin päivä. Ja mä oon ihan eri mieltä, koska jokainen päivä on lahja ja jokainen päivä on mahdollisuus vallottaa jotain pientä elämässään. Vallottaminen ei tarkoita aina jotain suuria asioita. Ja mä toivoisin, että ihmiset lähtisivät viikkoon semmoisella hyvällä energialla ja innolla. Ja se ei tarkoita sitä, ettei koskaan voisi olla väsynyt, ettei koskaan voisi tuntua siltä, että ei jaksa, vaan enemmänkin ehkä se, että me muovattaisiin meidän ajatukset sitä kohti, että oikeasti me pystytään meidän omassa pienessä maailmassa tehdä suuria asioita, kun me suunnataan meidän energia oikein. Mutta se lähtee siitä, että miten me puhutaan asioista. Et sen sijaan, että me mietittäisiin, että maanantai on maailman paskin päivä, niin se voi olla myös maailmanvalloitus maanantai. Se on viikon paras päivä, koska uusi viikko voit aloittaa puhtaalta pöydältä, tai sitten sä voit jatkaa sitä upeaa hienoa asiaa, mitä sä oot tehnyt viime viikolla. I had a dream that I was rich. They say it's plenty fishes in the sea. Well, let me get the bait so I can fish. Baby, I can fix you up a dish. Show you a change and how real men really do exist. Can you get jiggy with it, or is it a dub? I need me a real queen, not a hottie from the club. Feel me? You know the ones that could dress nice and live a best life. Skin so smooth and the lights will be precise. It's like shawty really gets it. It ain't just the love, you see the money too affects it. Yeah, I'm feeling your complexion. When the sun hits, it's all different directions. Can I get